Moi, täällä on Antti ja Akseli, Laku-Pekka ja Hirnutukka siis. Me tehdään tämmösiä hauskoja videoita enimmäkseen niinku pikkuelokuvia, sketsiä, elokuvia sitten. Kaikkea, tää Laku-Pekka tekee kaikkea tyhmää. Ja silleen ja mäkin teen. Me tehdään niinku kaikki temppuvideot ja sellaisia erilaisia, mut hauskoja siis. Et ei mitään temppuja, sellaisia trappa tai semmosia. Ja semmosia aika kreisejä temppuja. Meidän kanavan nimi on mikä se oli? Se oli Kehariporukka. Joo, sitten että sitten meillä on myös, tai että on myös toinen kanava, se on Antti Funtsin. Mun isoveli on, tai siis tän Hirnutukan eli Antin isoveli on tehnyt sen. Mä käyn sillä, että sinne voi laittaa myös kommenttia. Katsokaa hei sen videoita oikeasti, koska se on sit kivaa. Ja katsokaa meidänkin, että toivottavasti niistä tulee hauskoja. No, moikka!